Kom på den saken. So good. Ihan kivalla. Ei ole edes tarjottu. Ei ole koskaan kukaan tarjottu. Tanskassa käydessäni niin hyvinkin vapaamuotoisesti siitä kieltäytyy. En ole, en ainakaan tietämisen. Edes alkoholia? Alkoholia, mutta sitä en pidä huumausaineena. Railakkalla 60-luvulla niin osittain tietämättä kyllä. No, jouduitteko pidätetyksi? En ollut Suomessa. Kyllä. On tarjottu. Mitä te olette sanonut? No, minusta se ei ole minun elämäntapamallini. Entäs jos tarjoat alkoholia, niin sitä otatte? Mitä otan? Hyvää päivää, oikeusministeri Hannele Pokka, tai hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Saako teille olla keppana? Minä aion juoda tässä lähetyksessä Yleisradion keppanaa. Saako? No kiitos. Vettä mieluummin. Vettä mieluummin? Te ette juo viinaa? En juo. Mä kaadan ensiksi tämän keppanan itselleni ja sitten tarjon teille viisi. Mä oon pahoillani, mä oon herrasmies. Minkä takia te ette juo viinaa tässä lähetyksessä? Sehän on kansanomaista. Minä en muutenkaan juo viinaa. Ette juo muutenkaan viinaa. Mitä mieltä te siinä tapauksessa olette siitä, että minä esimerkiksi saan tällä keppanalla ja voimakkaammilla aineilla myrkyttää tässä yhteiskunnassa itseäni aivan vapaasti. Minä saan tuhota itseäni. Miten se on mahdollista? No jokainenhan tietysti valitsee keinonsa, millä tuhoaa terveytensä. Joku voi tappaa itsensä vaikka työllä. Mutta tietysti näillä terveyden tuhoamiskeinoilla on vähän niin kuin omat lajinsa, että jos kansainvälisesti ajattelee, niin huumeitahan pidetään erittäin vaarallisina. Tiedättekö, kuinka monta ihmistä on tänä vuonna, viime vuonna, kuollut alkoholiin ja kuinka paljon huumeisiin, narkomaniaan, Tilastokeskuksen tutkimuksen mukaan? No valitettavasti ihan tarkkoja lukuja en voi esittää, mutta kyllä niitä varmasti molempiakin jonkun verran on. 1300 ihmistä on kuollut alkoholiin ja 17 ihmistä narkomaniaan. Siinä on myös mukana lääkkeiden väärinkäyttäjä. Mitä tämä teille kertoo? No siinä saa olla vielä sitten aika lailla onnellinen, että Suomi on huumeongelmien osalta ollut suojattu maa. Ja meillä nämä asiat ovat pysyneet omissa käsissä ainakin toistaiseksi. Mutta te pidätte itsestään selvänä sitä, että minä saan ostaa alkosta viinaa, juoda sitä ja että saan polttaa tupakkaa ja kuolla keuhkosyöpään. No jos voisin vaikuttaa päätöksentekoon, niin toivoisin tietysti, että valitsisit itsellesi terveellisimmät tavat tuon itsesi tuhoamiseen. Ei viinaa eikä tupakkaa, mutta en aio olla moralisti tässä, että sen kun vain. Te ette kuitenkaan näe mitään ristiriitaa siinä, että kannabis on tässä maassa kielletty aine ja viina ja tupakka sallittuja. No meidän kulttuurimme ei kyllä oikein huumeita kohtele yhtä sallivasti kuin ehkä joku toinen kulttuuri. Se ei kuulu Suomeen. Viinan kautta näyttää kyllä kuuluvan. Niin, Suomen kannabisyhdistys on tällainen eräänlainen yhden asian liike ja voisi sanoa jonkunlainen haarautuma tällaista suomalaista underground avantgarde kulttuurista, joka nyt on ottanut sitten tehtäväkseen vaikuttaa Suomen huumelainsäädäntöön siten, että täysi-ikäisille kansalaisille marihuanan kotikasvatus ja käyttö tulisi nyt ensisijassa sallituksi. Se on se niin kuin ensimmäinen päämäärä ja se koostuu henkilöistä, jotka ovat vanhempia. Minä olen nuorimmasta päästä, sanotaan semmoinen 20-30 vuotta alalla olleita ja henkilöitä, jotka ovat niin kuin pärjänneet elämässä, ovat niin kuin hallitsevat sen käytön ja kokevat kohtuuttomana sen tilanteen, että kaikkien näiden vuosien ja vuosikymmenien jälkeen he edelleen ovat ikään kuin rikollisia näiden niin kuin kokemustensa kanssa ja siinä on ikään kuin ryhdistäydytty ja otettu härkää sarvista, että kyllä asialle täytyy yrittää tehdä jotain. Ja näin minäkin siihen suhtaudun, että vaikka asiassa on toki aina ongelmallisia puolia, niin silti minusta nykytilanne on aivan kohtuuton. Se on aivan merkillistä, jos eivät aikuiset ihmiset saa itse päättää omista mielentiloistaan ja niistä luonnon esineistä, joihin he tutustuvat. Minun täytyy näyttää teille tämä oikeusministerin lainvalmisteluosaston mietintö, joka hahmottelee uutta huumelakia Suomeen.
Sen mukaan käytöstä saisi vain sakot ja käyttäjä ei syytettäisi tai tuomittaisi, jos hän hakeutuu hoitoon. Mitä mieltä te olette tästä sinisestä kirjasta? Käytöstä ei siis rangaistaisi, jos hän menisi hoitoon, tämä niin sanottu käyttäjä. No, tämä sininen kirjahan tähtää uuteen huumelainsäädäntöön ja tarkoituksena on, että tällainen annettaisinkin tänä kävänä eduskunnalle. Ja siinähän on kysymys viinissä tehdystä kansainvälisestä huumesopimuksesta. Ja tämä lakiesitys sisältää paljon muitakin asioita kuin pelkästään tämän käyttöasian. Aivan, mutta oletteko te samaa mieltä kuin teidän virkamiehenne? Toisin sanoen, käytöstä vain sakot ja käyttäjää ei tuomittaisi, jos hän hakeutuu hoitoon. En ole. Olen sillä kannalla, että meillä on syytä säilyttää tämä aika tiukka huumelainsäädäntö myöskin käytön osalta, säilyttäisiin nykyiset rangaistusasteikot. Aivan, mutta nykyään periaatteessa ja käytännössä käytöstä saa vain sakon. No, tämä mahdollisuus myöskin uudessa lainsäädännössä jää, ja perusteluna esimerkiksi on se, että käyttäjä haluaa hakeutua hoitoon. Miksi te ette anna käyttäjälle mahdollisuutta valita rangaistuksen ja hoitoon menemisen välillä? Vaikka rangaistusasteikot jäävät nykyisilleen eli tiukoiksi, niin tämä tuomitsematta ja rankaisematta jääminen on edelleenkin mahdollista, muun muassa hoitoonohjaamistapauksessa, että näin ei ole kuin esitätte. Mutta peruskysymyshän tässä on tietysti siitä, että Suomi-niminen pohjoinen valtio on uudistamassa huumelainsäädäntöään, ja meillä valitettavasti kansainvälisesti ollaan siinä tilanteessa Euroopassa, että rajat ovat aukeamassa. Me emme ehkä voi kontrolloida sitä, että mitä tuolta rajojen yli tulee. Ja varsinkin itärajan osalta, niin meillä on jo nyt aika paljon ongelmia. Ja henkilökohtaisesti kyllä katson, että ei ole hyvä, jos Suomesta nyt lähtisi semmoinen viesti maailmalle, että me olemme jotenkin liberalisoimassa huumelainsäädäntöä. Miten tämä viesti kulkeutuu diilereille ja huumemiehille ulkomaille? Miten tämä viesti, mikä suomalainen lakikirja kirjaa, luetaanko siellä suomalaista lakia? Miten se sinne kantautuu? No, miten yleensä kansalaiset saavat tietoja Suomen lainsäädännöstä silloin, kun tulee uutta lainsäädäntöä? Eivät he lakikirjasta sitä käy lukemassa, vaan lukevat sitä muun muassa tiedotusvälineistä ja kuuntelevat Yleisradion ja television lähetyksiä. Toisin sanoen he katselevat Yleisradioa, se on mielenkiintoista. Mutta, mutta tässä on toinen asia, nimittäin jos te sanotte, että tämä lähettää viestin, niin eikö nykyinen käytäntö, jossa käytöstä on saanut vain sakot käytännössä, niin ole lähettänyt aivan samanlaisen viestin ulkomaille? On aivan eri asia se, miten lakia käytännössä sovelletaan ja miten laki kirjoitetaan. Jos laki kirjoitetaan jo lähtökohdiltaan lieväksi, niin se voi johtaa käytännössä vielä lievempään käytäntöön. Tähän te uskotte? Mitä tulee käyttämiseen, niin kyllä minusta se edelleen pitää kriminalisoituna. Kun tässä esityksellä lähdetään siitä, että rangaistus olisi sakkoa tällaisessa huumausaineen rikkomuksessa, niin kyllä sen hyväksyy. Silloin annetaan signaali ihmisille, että suomalainen yhteiskunta ei koekaan enää huumausaineiden käyttöä kovinkaan. Yhteiskunta ei koekaan enää huumausaineiden käyttöä kovinkaan vääränä. Sanokaamme, jos esimerkiksi olemassa olevat ehdotukset toteutuisivat, niin rangaistustaso olisi suunnilleen tuollaista ylinopeussakon luokkaa ilmeisesti. Minusta ei sen vuoksi, että halutaan poliisien toimivaltuuksia sitten lisätä, niin pidän niin kuin ihmisiä rangaista. Minusta siihen kyllä löytyy muut keinot. Ja minun mielestäni Suomi ei nyt missään nimessä millään lainsäädäntöhankkeella saisi viestittää ulkomaailmalle, että me heikennämme rikoksen tutkintaedellytyksiä. No, koko tässä keskustelussa huumeiden osalta niin on takana myöskin keskustelu siitä, että mitkä on poliisin pakkokeinot, ja toisaalta niin se on ajoituksellisesti ihan oikea, koska rikosoikeusprojekti, joka nyt, sitä on tehty 10 vuotta, koska tämä on erittäin laaja, ja siinä viimeisessä osassa on nyt tuossa myöskin pakkokeinolainsäädäntö, ja täällä nyt tänä päivänä eduskunnassa saadaan hyvä esimakua auton luvattoman käytön yhteydessä olevista hyvin jyrkistä erilaisista kannanotoista siitä, että kuinka laajat poliisivaltuudet voi olla oikeusvaltion itseään pitävässä Suomessa. Heitetään tämä pois noin, koska me emme tee sillä yhtään mitään, koska se ei ollut teidän mieleenne. Ja sen takia kutsun paikalle, hyvääkin. Siinä oli paljon hyvääkin varmasti, mutta kaikkea te ette hyväksy. Kutsun paikalle huumepoliisin päällikön Torsti Koskisen ja tutkija Osmo Kontulan, jos herrat ovat hyvät ja astuvat kehiin. Päivää, tervetuloa. Hei. Tervetuloa, istukaa alas.
Saanko herroille olla keppana eli keskikaljaa? Kiitos, kiitos. Sinä olet Vissu ja sinä olet raitismies entis Kontula. Hän ottaa. Täällä on sinulla pullo. Kiitos. Minä en juo kaikkia tämän lähetyksen aikana. Torsti Koskinen, sinä olet huumepoliisin päällikkö. Kannatatko sinä tätä lakiehdotusta? Tarkoitat tätä uutta? Tätä uutta. En kannata. Et kannata. Ja millä perusteella? Minä katson, että vanha laki on parempi, toimivampi. Olenko ymmärtänyt oikein, että sinä katsot, että tämä sakkorangaistus on liian lievä? Kyllä minä katson siis nimenomaan ennakoltaehkäisessä mielessä. Jos ajatellaan huumausaineen kysymystä, niin huumausaineen kysymys määräytyy sen mukaan, kuinka meillä on kysyntää. Ja tällä rangaistavuudella, jos aiotaan ennakoltaehkäistä kysyntää, niin se täytyy olla tarpeeksi ankara. Ja pitää olla pelote. Pitää olla pelote, kyllä. Ja sakkorangaistus ei ole pelote? Sakkorangaistus ei sinänsä ole pelote, että sakkoa ei sellaisenaan pidetä rangaistuksena. Tein sinulle nyt ehdotuksen, joka sopii minulle ihan hyvin. 5 vuotta vankeutta, mistä tahansa käytöstä. Nuori poika vetää yhden hassista tupakasta ja 5 vuotta vankeutta. Mitä sanoit? Pelotteen pitää toimia. Tai vielä pidempiä vankeusrangaistuksia. Nyt mennään taas ihan mahdottomuuksiin. Siis pelotteen pitää olla suhteessa. Meillähän tällä hetkellä on pelotteena se, että sulla on teoriassa mahdollisuus saada vankeutta. Ja 5 vuotta ei ole varmasti sopusoinnussa yhden hassispolton kanssa. Ja olet varma, että esimerkiksi kokeilija miettii tai tietää, mikä tämä laki on? Että hän on sisäistänyt Suomen lakikirjan ja tietää, mikä pelote on? Kyllä. Kun puhutaan huumausainelaista, niin Suomen nuoriso tietää aika tarkkaan sen sisällön. Let me take you down. No, mä en itse kyllä käyttäisi huumausaineita. Että jos on joku käyttää, niin ei se mua sille häiritse. Mut kyllä mä haluaisin, niin kuin, että se loppuisi mieluummin. Onko sulle tarjottu mitään huumausaineita? Ei oo. Alkoholia, tupakkaa? No niitä. No mä en niinku itse kannata niitä yhtään. Meinaa siinä menee elämä ihan sekaisin. Et mä oon tehnyt itselleni sen lupauksen, että mä en niihin koskaan koske. Mä kerran kokeilin tota pilveä. No miltä se tuntuu? No ei se oikein kolahtanut. No mitä sun mielestä näille huumausaineiden käyttäjille pitäisi tehdä? Hoitoon mun mielestä. Mahdollisimman paljon hoitoa. Osmo Kontula, sinä olet monasti ollut tässä maassa kirjoituksessa huumepoliisin kriitikko. Mitä sanot Hollannista ja Tanskasta? Siellä käyttöä ei ole kriminalisoitu. Kannatatko sinä sitä ratkaisua? No itse asiassa tilanne on se, että oikeastaan kaikissa merkittävimmissä eurooppalaisissa maissa ja myöskin tämän tulevan EU-ratkaisuun liittyen, niin kaikissa näissä isommissa maissa, niin huumeiden käyttöä ei ole kriminalisoitu. Minä en ymmärrä tätä nyt, Kontula. Nimittäin minä yritin, kun luin noita papereita, miettiä minun pienellä päälläni tätä ongelmaa. Enkä ymmärrä, että jos myynti ja ostaminen ja business on kielletty, niin minkä ihmeen takia käyttö on sallittu? No tässä... Mitä hyötyä siitä on tällaisesta systeemistä, että käyttö on sallittu? Tässä on varmasti taustalla se ajatus, että jos ihminen haluaa käyttää jotakin ainetta, niin eikä aiheuta sillä mitään haittaa muille, niin tokihan häntä ei siitä pidä rangaista. Eli samalla tavalla niin kuin lainsäädännössä muutenkin tämä ihmisen itsemääräämisoikeuden periaate on hyvin keskeinen nykypäivänä. Myöskin Suomen lakiuudistuksissa, niin saman logiikan mukaan tietysti pitäisi myöskin ihmisten itse saada päättää, mitä aineita he käyttävät. Ja sinä olet sitä mieltä, että Tanskassa ja Hollannissa niin esimerkiksi niin systeemi on toiminut? Että se on toiminut Euroopassa muualla, missä on ollut tämä systeemit käyttöä? Ei. No tietysti hän on eri maissa erilaisia käytäntöjä, joissakin käytetään enemmän huumeita kuin muualla, mutta se mitä Euroopassa on tehty tutkijoiden toimista selvityksiä, niin ei ole pystytty osoittamaan sitä, että huumausainepolitiikka tai lainsäädäntö sinänsä voisi vaikuttaa huumeiden käyttöön. Siihen vaikuttaa aivan muuta asiat. Mä olin aika heikolla itsetunnolla varustettu silloin, ja mun oli jotenkin vaikea olla normaalien lapsien kanssa, ja mä sitten keksin itselleni semmoisen oman arvomaailmani, ja se löytyikin aika helposti tästä huumemaailmasta, että siellä ei tarvinnut ponnistella sitten samanlaisten kriteerien mukaan, mitä tavalliset ihmiset, ja sitä kautta sitten lähdin käyttämään. Minkä ikäisenä ja millä aineilla? Mä aloitin 11-12-vuotiaana imppaamaan
En mä sitä kyllä paljon harrastanut. Sitten 13-14 hassissa. Joo, 15-vuotiaana aloin sitten piikittää amfetamiinia. No, ensimmäinen piikki oli silleen todella vapauttava kokemus. Mä ajattelin, että nyt mä oon löytänyt sen, mitä mä oon etsinyt koko elämäni ajan. Mä olin kauhean epävarma ja pelkäsin muita ihmisiä ja koin olevani paljon huonompi kuin muut ihmiset. Ja esitin rooleja, kun en uskonut olevani ok sellaisena kuin mä olen. Ja kun mä sen piikin olin vetässyt, niin tuli semmoinen kevyt, puhelias olo ja tuntui, että pystyy ilmaisemaan itseänsä. Se oli mulle taivas. Hollannissa kasvataan tällä hetkellä 25 tonnia vuodessa kannabista. Tanskalaisesta väestöstä 27% kokeillut tätä huumausainetta. Ruotsi kriminalisoi huumausaineen käytön 1988. Nimenomaan siitä syystä, että todettiin, että tämä käytön laillistaminen toi heille lisää käyttäjiä, myöskin ulkomaalaisia, jotka hakeutuvat sinne sen johdosta, että siellä oli vapaus. Ja 1988 myöskin todettiin heille se, että siinä tuli eräs raja, joka sitten rajoitti tai, niin tätä huumausaineen. Se on hyvä kommentti. Saat laittaa kommentti. Eli Ruotsin tämä kriminalisointi tämän käytön osalta, sitähän ei ole pantu siellä täytäntöön edelleenkään, ja lisäksi sehän perussyy siihen minun ymmärtääkseni oli nimenomaan poliittiset syyt, koska huumeita voidaan käyttää poliittisessa mielessä hyödyksi ja niillä voidaan saada poliittisia irtopuhelmia vastustamalla huumeita ja huumeiden käyttöä. Tämä oli tilanne myös Ruotsissa. Tämä saattaa olla mahdollista, juuri siksi täällä on poliitikko. Hannele Pokka, ovatko sinun mielestäsi esimerkiksi tanskalaiset ja hollantilaiset tyhmiä, kun heillä on sellainen lainsäädäntö, jossa käyttöä ei rangaista? Mikä on sinun ajatuksesi tästä? No en kyllä. Mikä on sinun ajatuksesi tästä? No en kyllä halua samanlaista huumeiden käyttäjä määrää kuin Tanskassa tai Hollannissa tai naapurimaassamme Ruotsissa. Suomihan on huumeiden osalta vielä aika lailla rauhallinen maa. En halua niihin lukuun, mitkä heillä on. Ja käsittääkseni tämä käytön rangaistavuuden lopettaminen käytännössä kyllä mahdollistaisi, että näitä käyttäjiä myöskin tulisi tänne. Mikä on sun käsitys siitä, mikä on huumausainerikoksista epäiltyjen oikeusturva? Se on huonompi kuin missään muissa rikoslajeissa. Tai selvästikin huonompi. Eli anna esimerkkejä tästä huonoudesta. Sanotaan näin, että oikeuskäytäntöön sisältyy moni sellaisia kohtia, jotka on suoraan ristiriidassa jotenkin niin kuin kansainvälisten ihmisoikeussopimusten kanssa. Ja vasta nyt keväällä 91 on yksi tapaus, tietääkseni, niin palautettu takaisin alioikeuskäsittelyyn tällaisen takia. Mutta tällaisia samanlaisia tapauksia, eli se on vasta niin puutteellista näyttöä ja kanssasyytettyjen kertomusten käyttämistä ainoana todisteena, on esiintynyt viimeiset 20 vuotta. Puhumattakaan siitä, että tällaisia niin kuin hyvinkin olemattomista rikoksista pidätettyjä ihmisiä, niin kuin ihan pelkästään jostain niin kuin hassiksen poltosta pidätettyjä ihmisiä on voitu pidättää täydet 17 vuorokautta. Ja seurauksena on ollut muutaman sadan markan sakot. Nämä on niin kuin hirveän tavallisia suomalaisessa oikeuskäytännössä. Mä pidän puhelimen säväkuuntelua siitä huolimatta, että musta on aika paljon näyttöä, että sitä on tehty nytkin. Niin mä pidän sen hyväksymistä niin huonona asiana. Pitääkö paikkaansa? Oletteko, voit ihan julkisesti tässä sanoa, kyllä. Olette kuunnelleet? En ole. En ole. Ja onko kukaan alaisista? Ei ole. Se on täysin mahdotonta. Uskotko sinä Koskisen sanaa? Kun entinen oikeusministeri sanoo, että hän pitää aika varmana sitä, että poliisi on salakuunnellut ja nyt. No siihen täytyy sanoa niin kuin kunnon juristi, että jos se toteen näytetään, ja tässä me emme ole nyt kyllä tuomioistuimessa sitä toteen näyttämässä. Mutta olet sitä mieltä, että oikeusministeriö on yleensä aika hyvin informoitu henkilö? No sitä en tietysti osaa sanoa. Kyllä minä kaikenlaista tietoa saan, mutta suhtaudun myöskin saamaan ne tietoa hyvin, hyvin kriittisesti. Ja niin, se oli entinen. Yritän päästä perille, että onko tämä totta vai ei. Hän oli entinen oikeusministeri. Sinä et ole huumepoliisin paras ystävä, minun täytyy sanoa tämä. Sinä olet ollut huolissasi käyttäjien ihmisoikeuksia. Mikä Suomessa nyt on niin väärin ihmisoikeuksia, huumeiden käyttäjien ihmisoikeuksia? Mä ensinnäkin sanoin, että minulla tietenkään ei ole poliisia vastaan mitään. Poliisi tekee oman työnsä niin kuin pitääkin.
mutta tietysti täytyy silloin, kun asioita tarkastellaan yleisemmin yhteiskunnassa eri väestöryhmien kannalta, niin muistaa myös, että huumeiden käyttäjään kohdistuu erilaisia hyvin voimakkaita rankaisutoimenpiteitä. Ja minä väittäisin, että itse asiassa tämä nykyinen lainsäädäntö, nykyinen huumekontrolli, niin aiheuttaa huumeiden käyttäjille paljon enempi ongelmia kuin näiden aineiden käyttö sinänsä. Ja sinänsä mitä tarkoitat, nyt minä en ymmärrä, mitä tarkoitat, että itse asiassa Torsti Koskinen aiheuttaa huumeiden käyttäjille enemmän ongelmia, sehän on totta, kuin itse aineet. Mitä tarkoitat, voitko täsmentää? No tämähän johtaa niin kuin voimistumaan syrjäytymiseen. Jos ajatellaan niitä käyttäjiä, jotka käsittää tietysti laajasti nämä käyttäjiä, mikä syyllistyy muihinkin rikoksiin kuin käyttörikoksiin, mutta jotka esimerkiksi vankilassa ovat, niin sehän on oikeastaan muutaman kymmenen hengen porukka, joka siellä kiertää niin kuin ihan uudelleen ja uudelleen. Mm-hmm. Et meillähän on keskimäärin 100 huumevankia kullakin hetkellä Suomen vankiloissa. Hyvä on. Voitko sanoa, että Torsti Koskinen on pahentanut Suomen huumeongelmaa liian tiukalla huumekontrollilla? No, hän on tehnyt sen tehtävän, mikä tietysti hänelle kuuluu, mutta tietysti hänellä on myöskin valtuudet tulkita niitä omia valtuuksiaan omalla tavallaan, niin siihen hän tietysti voi vaikuttaa, mutta tämä tietysti liittyy tähän uuden lainsäädännön muotoiluun, ja siinä on tietysti oleellinen pointti tämä, että onko tämä käyttö sakolla rangaistava vai vankeuden rangaistava sikäli, että tämä vankeuden rankaisu mahdollistaa kaikenlaiset pakkotoimet, eli käyttäjät ajetaan niin kuin entistä kovemmin nurkkaan ja entistä kurjempaan asemaan, niin heistä tulee edelleen... Niin kuin, ja he leimautuvat. He leimautuvat, ja heillä aiheutuu ihan enempi ongelmia. Sitten tavallaan täällä niin kuin lainsäädännöllä halutaan ehkä enemmistön vuoksi, niin vähemmistöä tavallaan sortaa. Kyllä minä pelkään pahoin, että se on pahenemaan päin ja kuvittelen myös, että se jossain määrin kuvastaa näitä myös taloudellisia suhdanteita, työttömyyttä ja sen tyyppisiä ongelmia. Kaikissa pohjoismaisissa, eurooppalaisissa ja kansainvälisissä kokouksissa, se minä olen ollut mukana. Kaikissa niissä, kaikki suomalaiset ammattitaustasta, riippumatta oli kyseessä poliisi, tullimies, sosiaalityöntekijä tai poliitikko, niin kaikki on olleet sitä mieltä, että Suomi sijoittautuu erinomaisen hyvin, on siis suhteellisen optimistisen tulevaisuuden kuvaamaa. Mutta sen sijaan sitten kun päästään kotimaahan ja siihen keskusteluun, mitä nyt käydään sekä lehdistössä että muuten, niin silloin nämä mielipideerot tulee huomattavan suuriksi. Ja silloin niin kuin kerrotaan, että tämä on vaan niin kuin pintaa, että me ei tiedetä näistä ongelmista. Varmaan jonkin verran näin onkin, mutta minun mielestäni niin huumausaineista ei pidä tehdä sellaista peikkoa, jolla sitten vaietaan muista isommista ongelmista, mitä meillä on kyllä ihan lainkirjoittamisen kanssa. Valitettavasti meillä tällä hetkellä kyllä tilanne on jossain määrin kehittymässä huonompaan suuntaan, ja se johtuu kyllä lähinnä tuosta itärajan takana olevista ongelmista. Olen tässä vastikään tavannut Moskovan huumetoimiston päällikön, niin kyllä hän aika kamalia kertoi. Mutta huumeongelma Suomessa, kun Koskinen, hyvin usein sinä olet lehdissä puhumassa siitä, koko 80-luvun muistan sinut jo ennen kuin tänään tapasin, tulee ajat yhä pahemmiksi. Vähän tätä lamapuhetta jo ennen kuin lama. Kyllä ne vielä tulee huonommiksi ne ajat. Onko näyttöä siitä, Kontula, sinä olet tutkinut näitä lukuja, onko näyttöä siitä, että Koskinen on ollut oikeassa sinun mielestäsi? No viimeisin 10 vuoden osalta, mitä rikostilastoja katsellaan, niin mitään oleellista muutosta ei ole tapahtunut. Tietysti hän nyt parin kolman vuoden aikana on takavarikot ovat kasvaneet, mutta sinänsä syyllistyneiden henkilöiden lukumäärät eivät ole kasvaneet. Miksi siis pelkäät niin paljon, tai miksi varoittelet koko ajan kanssa? Kontulahan on väittänyt kirjoituksissaan, että te varoittelette tiedotusvälineiden kautta muun muassa siitä syystä, että te saatte lisää rahaa. Joo, sanoisin näin, että meillä nyt viimeisen 5 vuoden aikana on rikosten lukumäärä kaksinkertaistunut. Mm. Ja kiinniotuneiden määrä on kaksinkertaistunut. Ja kuitenkin täytyy sanoa, että meiltä miehiä on vähennetty. Ja meidän takavarikkomme on lisääntynyt. Esimerkiksi Helsingin takavarikko viime vuonna noin 100 kiloa erilaisia huumeita. Kansainvälinen tilasto osoittaa, jos lasketaan 5% mukaan, että meillä kulkee noin 2000 kiloa per vuosi erilaisia huumausaineita. Niin tämä tarkoittaa sitä, että jos verrataan 1978-1979, niin kyllä tilanne on varsin selkeästi huonontunut. Mutta mikä on tämä tilasto, missä luvut ovat kaksinkertaistuneet? Minä ainakaan en ole sellaista nähnyt, vaikka olen ihan tuoreita tilastoja katsellut. Esimerkiksi takavarikkotilastot. Niin, takavarikot ainoastaan. Kyllä, ja sitten henkilötilastot.
Mutta onko niin, että sinä siis väität, että myös käyttäjien määrä on ollut suuressa nousussa? Niinkö vaan? Kyllä, mä väitän ja mulla on siellä väitteeni näytteeksi ne seikat, mitä kuulustelussa ilmikä. Tänne tulee aineita paljon enemmän kuin 10 vuotta sitten ja varmasti niitä ei heitä Suomenlahteen. Mitä sanoo Kontula tästä? Mitä sanoo Kontula tästä? Onko sinun käsityksen mukaan käyttäjien määrä lisääntynyt? Onko? Mitään suuria muutoksia ei ole tapahtunut, mutta silloin kun 80-luvun lopulla meni kansakunnalla lujaa, oli enempi rahaa kuluttaa, niin viinan kulutus kasvoi, tupakointi lisääntyi nuorten parissa ja niin edelleen, niin silloin näyttää siltä, että myöskin hassiksen kulutus kasvoi. Mutta nyt kun lama alkaa purra, niin itse ainakin ennakoisin, että luultavasti tämäkin kasvu on taakse jäänyt, niin kuin alkoholin ja tupakan osaltakin on. No minun osaltani ehkä se tuorein esimerkki tai tuorein esitys, jossa on sitä kasvavasta huumerikollisuudesta esitetty kannanottoja ja vaadittu tehostettuja toimenpiteitä, niin koskee vankiloiden huumeongelmaa. Siinähän oli tällainen vankihoitolaitoksen sisäinen työryhmä, jossa oli sitten vankihoitoviranomaisia, lääkäreitä eri tahoja. He kyllä esittivät keinona aika paljon kovempia tarkastusmahdollisuuksia. He sitten kertovat, että aika paljon myöskin tämä ulkomaalaisten osuus, joka lisääntyy meidän vankiloissa, niin se on yksi. Eli ulkomaalaisuus, hetkinen Kontula, ulkomaalaisuus aiheuttaa huumerikollisuutta. No meidän on hyväksyttävä se, että meille tulee erilaisia ihmisiä. Heillä on sitten erilaisia tapoja, mutta lähinnä kyllä tämä rikollisuus on koskenut aika paljon sitä Kontulan idästä. Pokka, tämä on vaarallista puhetta, kun kaikki iltalehdet on täynnä rikollisia, jotka ovat somaleita. Ilmeisesti kaikki somalit on Suomessa vain rikollisia. Kontula, kyllä, mitä sanoit ulkomaalaisten osuus? Kyllä minä puhun neuvostorikollisista tässä tilanteessa. No se antaa, jos ne ovat ryssiä, niin silloin annetaan anteeksi. miten Kontula on, ja Torsti poika, miten on asia, onko totta, että ulkomaalaisuus aiheuttaa tässä maassa huumerikollisuutta? No, ei kai ulkomaalaisuus aiheuttaa, vaan se kysyntä, joka täällä on huumeilla, niin se aiheuttaa sen, että tänne tuodaan huumeita ja eräs tuojaryhmä on ulkomaalaiset, venäläiset, englantilaiset, ruotsalaiset ja niin edelleen. Ovatko suomalaiset sitten, puhdasveriset, arjalaiset, suomalaiset, niin kovaa porukkaa, niin rehellistä porukkaa, että he eivät tuo? Siis valtaosahan on kuitenkin suomalaiset. Kyllä hekin tuovat, mutta käyttävät. Aivan, mutta kun käyttö lisääntyy, niin kuin nyt viime aikoina varsin selvästi tapahtunut, niin tänne mahtuu myöskin ulkomaalaisia. Niin täällä meillä Suomessa on vuosittain noin 20-50 ulkomaalaista tuomittu huumaa tänne rikoksesta. Tämä on suunnilleen se osuus. Ja tämä on tietysti sillä tavalla kiinnostava asia, että tämä on kulttuuriasioitahan nämä päihteet ja kulttuuriasia on myöskin huume. Me puhumme huumeista jotakin hassista, jossa muualla ei pidetä huumeena. Ja samalla tavalla me emme pidä huumeena alkoholia, jota muhammettilaismaissa pidetään yhtä vakavana huumeena kuin meillä huumeita. Onko minun ymmärrettävä asia niin, mikä on surullinen juttu, kun käyn paljon ravintoloista, että kun minä esimerkiksi suomalaisena ryyppään viinaa silloin, kun usein haluan rentoutua ja tavata ihmisiä, olen sillä lailla eurooppalainen, niin tämä muun muassa, että se, että meillä on alkoholikulttuuri, estää itse asiassa huumeiden leviämistä, että olisi olemassa suomalaisessa kulttuurissa jotain pidäkkeitä. Nimenomaan se on oleellinen kysymys, että miten kaikkein syrjäytyneimmät väestöryhmät, minkä aineen ne valitsevat kompensaatioksi tähän. Ja meillähän se on tietysti viina. Meillä on alkoholipolistia yllin kyllin ja kaikkia siihen liittyviä ongelmia ja kuolemantapauksia, niin kuin täällä viitattiin. Mutta monissa muissa maissa se syrjäytyneiden ryhmä rupeaa käyttämään huumeita. Et siinä mielessä, jos meillä on niin sellainen päihdekulttuuri, jossa vedetään rankasti viinaa silloin, kun menee oikein surkeasti itselleen. Se tietysti estää huumeiden leviämistä tähän väestöryhmään. No tähän tietysti täytyy sitten kysyä. Uskotko sinä viinan voimaa? Ei, kun minä kysyn tämän puheenvuoron jälkeen, että pitääkö meidän sitten viinaongelman lisäksi ottaa huumeongelmakin tähän maahan. Niin pitääkö meidän ottaa myös kannabisongelma? Niin ongelma on tietysti suhteellista. Ei siis mikään aineen käyttö sinänsä ole ongelma, vaan se, että mihin sen käyttö johtaa ja ketkä sitä käyttävät. Se, että jos meillä alkoholistit siirtyvät käyttämään vaikka hassista, niin se ei välttämättä ongelmaa millään tavalla muuta tai pahemma, ellei se käyttäjien lukumäärä kasva. No, mä käytin yli 20 vuotta erilaisia päihteitä erilaisella menestyksellä, ja viimeiset vuodet oli semmoista todella rankkaa menoa. Mikä tarkoittaa todella rankkaa menoa? Mä päivittäin käytin hirveitä määriä amfetamiinia. Ja mulla oli koti mennyt alta, joudun luopumaan mun lapsestani, mut meni niin kuin kaikki, että se oli sitä rankkaa menoa. Kyllähän niin kuin suurimmalta osalta koko
kriminaalilainsäädäntö ja idea niin kuin rankaisemisesta, niin se on jotain, ei sanota, että sen takana on aivan muuta kuin se, mikä siinä laissa lukee. Se on jonkunlainen tämmöinen niin kuin todella vanha koston elementti, joka on puettu tällaiseen siistiin muotoon. Tässä on tavallaan laajemmin. Niin kysymys kahdesta eri linjasta on amerikkalainen rankaisulinja, joka on niin kuin oma kulttuurissa, joka on Suomeen levinnyt, ja myöskin kieltolaki perinne vaikuttaa siihen, miten täällä suhtaudutaan alkoholiin, ennen nyt suhtaudutaan huumeisiin. Ja sitten on englantilainen, tällainen vähän ymmärtävämpi ja narkomaania parantavaa pyrkivä linja, joka Euroopassa on aika pitkälle levinnyt, joka Suomeen ei ole lainkaan saanut jalansijaa. Saanko vastata heti tähän? Sä panet vastakkain tässä hoidon ja sitten rangaistuksen. Minun mielestäni huumausaine kysymys, jotta se pysyisi Suomessa aisossa, vaatii sekä hoitoa että rangaistua yhtä aikaa. Let me take you down. Tämä rangaistuvuus onkin kiperämpi asia sitten, että koska kysymys on päihdesairaus, niin rangaistuksen pitäisi olla enemmänkin tämmöistä hoitavaa tai auttavaa laatua, eikä jotain linnatuomiota, joka niin kuin pahentaa tilannetta vaan entisestään. Kun ajatellaan, miten huumeet ja huumeiden käyttäjiä Suomessa kohdellaan, meillähän on periaatteessa huumekieltolaki, niin kuin aikoinaan oli alkoholikieltolaki, ja silloin todettiin, että se ei toiminut, ja jouduttiin sitä muuttamaan, ja sehän tuli silloin valtion sitten kontrolliin tämä alkoholi, ja valtio siitä sitten tulot nappasi verotuksen kautta. Ja nyt sitten tilanne on muuten sama huumeiden osalta, mutta koska huumeita käyttää paljon pienempi porukka kuin aikoinaan viinaa, niin sen takia huumeissa on edelleen kieltohaki voimassa, ja vaikka ne ongelmat on samankaltaisia, mihin se johtaa kuin aikoinaan, niin sen takia kuitenkin mieluummin valitaan tämä rankaisulinja. Hetkinen. Se on kummallista muuten, kun sinä puhut tämän liberalisoinnin puolesta, ja nyt kun tutkii näitä kansainvälisten huumekokousten raportteja, niin kaikkialla on päivitellä, että kun tätä huumeongelmaa ei ole saatu kuriin, ja pitäisi tehdä sitä, ja pitäisi tässä, tehdä tätä. Tässä on ristiriita. Huumeet aiheuttavat ristiriitoja, kuten huomaamme meidän yhteiskunnassamme. Minun täytyy vielä nyt kertoa Koskiselle, että minä olen käyttänyt 4 kertaa kannabistuotteita ulkomailla Englannissa, siis kokeillut. Se oli tyhmää, myönnän, se on myrkky, myönnän senkin. Enkä halua sanoa sitä nuorille mitenkään esimerkkinä. Viina on muuten nimittäin parempaa. Miten minulle käy? Pääsenkö minä sinun kortistoon? Kuule, valitettavasti sinä et pääse. Voi voi, niin paljon julkisuutta ja niin vähän kortistoa ja niin harvassa kortistossa on nimi. Tähän päättyy tämä keskustelu. Minä kiitän teitä huumemielipiteistä. Kiitos. Joudanpas vissut loppuun. Mutta se, mikä minusta siinä olisi niin kuin hyvää, jos näin voi sanoa, että joka liittyy jopa meidän yhteiskunnalliseen tilanteeseen. Että jos nyt katsotaan näitä suomalaista yhteiskunnallista tilannetta, miten niin kuin jumissa se on, ja tässä ollaan niin kuin menossa niin kuin alaspäin. Mieletön apatia vallitsee, jähmettyneisyys vallitsee, ei niin kuin mitään ideoita, vaan niin kuin joko niin kuin täydellinen puolustautuminen tai sitten sellainen, että nyt tämä Eurooppa pelastaa tyyliin. Jompikumpi, mutta ei mitään semmoista omaa nyt luovaa panosta. Täytyy olla kekseliässä. Ja tuossa mielessä mä oon varma, että se jossain määrin helpottaisi tuollaisten elementtien tuloa suomalaiseen yhteiskuntaan. Lisää niin kuin mielikuvitusta, rohkeutta, uusia niin kuin näkemyksiä, niin kuin vieraita näkemyksiä, monenlaisia näkemyksiä. Mutta tällä tavalla niin tästä ei tule yhtään mitään. Tämä niin kuin sammuu tämä homma.